Mun nimi on Jani Rahko ja mä työskentelen Tietoevryllä sosiaali- ja terveydenhuollon liiketoimintajohtajana. Olen opiskellut ohjelmistotekniikan insinööriksi Rovaniemen ammattikorkeakoulusta. Kyllä ne varmaan liittyy sellaiseen, että meillä oli tiivis kaveriporukka, jotka oli kiinnostunut IT:stä ja kaikki oltiin semmoisia pieniä nörttejä ja opeteltiin koodaamaan. Semmoinen varmaan on keskeinen muisto itselle, että silloin tuli ensimmäistä kertaa oikeasti harjoitella, että mitä se koodaaminen ja ohjelmistotekniikka on. Alumnitoiminta on henkilökohtaisesti mulle antanut sitä, että mä oon pystynyt välittämään sitä osaamista, mitä mä oon työelämässä saanut tämän päivän opiskelijoille. Ja se on itsellä ollut sillä tavalla rentouttavaa välillä poistua siitä yritys- ja työelämästä ja tulla jakamaan niitä samoja asioita sitten opiskelijoille, jotka on kiinnostuneita niistä asioista. Se on ollut varmaan yksi semmoinen keskeinen asia. Työnantaja voi hyödyntää alumnitoiminnasta siten, esimerkiksi kun itse aloitin tässä alumnitoiminnassa, niin me sitten solmittiin Lapin ammattikorkeakoulun kanssa esimerkiksi tämmöinen yhteistyösopimus, kumppanuussopimus, jonka kautta sitten lavennettiin sitä yhteistoimintaa. Esimerkiksi sitä, että meillä on ollut työharjoittelijoita, opinnäytetyöntekijöitä ja sitten ollaan myös totta kai saatu ihan pysyviä työntekijöitä tämän kautta, että on lähdetty tekemään yhteistyötä. Itselle olennaista on se, että keskitytään niihin tosimaailman tilanteisiin. Että voidaan tarjota opiskelijoille sellaista, mitä todellisessa yrityselämässä tapahtuu ja opiskelijat saa siitä sitten tavallaan vuorovaikutusta ja kosketusta siihen, koska ne asiat on monesti semmoisia, mitkä ei välttämättä opiskelun aikoina, ne tuntuu vielä kaukaisilta. Ja sitten työnantajan näkökulmasta totta kai ja alumnin näkökulmasta se kosketus sitten siihen nykyisten nuorten opiskelijoiden elämään, että pysytään myös kärryillä siitä, että miten nuoriso ajaa ja kokee ja pysytään myös samalla kehittämään tämä koko koulutusjärjestelmä. No se oli totta kai positiivinen uutinen ja sinällään yllätys. Eli olin positiivisesti yllättynyt sekä totta kai erittäin nöyrästi otan tämmöisen kunnian vastaan. Ensimmäinen asia tietenkin, mikä tulee itselle mieleen, niin opiskelujasta pitää pystyä nauttimaan. Eli sanoisin opiskelijalle, että nauttikaa siitä opiskelujasta. Samalla kuitenkin tiedostaen se, että se on todella merkittävää aikaa sitten teidän tulevaisuuden kannalta. Eli samalla ne ajat, mitä koulussa vietätte, valmistaa teitä sitten siihen, mitä tulevaisuus tuo tullessaan.